Niin, matsi Tutohokkei Sapko on saatu vihdoin ja viimein niin sanotusti päätökseen. Sapko tällä kertaa voittajana, kuten noin kolmisen viikkoa sitten, nyt jatkoajalla maalein 2-1. Mikko Lahtela, ensin tämä matsi noin niin sanotusti in nutshell pähkinänkuoressa. No, meiltä hyvä aloitus tuohon peliin ja pelattiin tylyä vieraslätkää ja sitten tasastahan se oli, että olisi voinut päättyä kummin päin vaan ja hyvä, että päättyi näin päin. Viime kausina Tuton ja Sapkon väliset matsit ovat olleet, voisiko sanoa, lätkää parhaimmillaan. Millä tavalla sinut Tuto vastustajana sytyttää? No, fyysisiä pelejähän nämä aina on, että paljon tulee taklauksia ja mustelmia ja muita, niin kyllähän ne silloin sytyttää aina. Että lätkää parhaimmillaan, niin kuin Mestis aina on. Eli jääkiekkoa isolla J:llä? Kyllä. Entä millä mielellä playereihin? Ne kolkuttaa niin sanotusti viikon kuluttua ovella. Mitä odotat playereilta? No, ensin ainakin vastustaja pitäisi saada selville, että keskitytään nyt näihin. Meillä on kaksi peliä jäljellä vielä tässä, että kun ei vastustaja tosiaan tiedä, niin ne pitää hoitaa tyylillä ensin ja sen jälkeen sitten kaikki ajatukset sinne. Kuka olisi sun mielestä se ihanne vastustaja puolivälierissä? No, kliseinen vastaus voisi olla, että kaikki pitää voittaa kuitenkin, niin ei ole väliä. Näin, kiitoksia. Kiitos paljon. Ja sitten jatketaan nyt haastateltavana Sapkon päävalmentaja Pasi Räsänen. Kävitte täällä Marli-areenalla noin kolmisen viikkoa sitten. Silloin voitto kirjattiin teille maalein 1-0, nyt jatkoajalla 2-1. Historia tavallaan toisti itseään. Miten Pasi Räsänen tämä matsi pähkinänkuoressa? No, tiukka mestiskamppailu ja erittäin laadukas semmoinen. Kaksi laadukasta joukkuetta pelasi vastakkain ja pienet on marginaalit ja tänään ne kääntyi meille tuossa jatkoajalla. Molemmat joukkueet varmaan, molempien otteista näkyy jo valmistautuminen pudotuspeleihin, vai miten Pasi Räsänen näet tämän? No, pakkohan se tässä vaiheessa kautta on näkyä, että tiivistä pelaamista molempiin suuntiin ja paikat on vähissä ja siinä mielessä me olemme tyytyväinen, että meidän joukkue tänään puolusti erittäin hyvin. Minkälaisella valmiudella Sapko lähtee pudotuspeleihin? Onko pelaajat terveinä vai onko jotain sellaisia murheita, jotka pitäisi vielä selättää ennen kuin 10.3. puolivälierät alkaa? No, tänään tipahti yksi puolustaja tuossa, katsotaan mikä siinä on tilanne sitten. Mutta taistellaan siellä, ei ole mitään hätää tällä hetkellä niin kuin pelaajiston suhteen. Meillä on aina täysin jyväskä tuolla. Näin, kiitoksia Pasi Räsänen ja kohti seuraavia koitoksia. Kiitos. Ja sitten jatketaan seuraavana haastateltavana Tutohokkeen päävalmentaja Miika Elomo. Matsi juuri päättynyt ja vanhan liiton mestisvastustaja Sapko tälläkin kertaa poistui Marli-areenan jäältä voittajana viimeksi 1-0 voitolla, nyt 2-1 jatkoaika voitolla. Miika Elomo, pähkinänkuoressa tämän illan matsi. Kevään peli, kova kamppailupeli ja meillä jälleen vajaa rosteri ja ne, ketkä oli tänään ja osa tippu pelin aikana, niin antoi kaikkensa ja hyviä merkkejä. Ja mikä niin kuin miellytti eniten, niin Sapkon pelaaja rupesi vähän puputtamaan, kun meni kiekoille. Jatkoajalla maalin tappio, yksi peli runkosarjaa jäljellä, Julle kovassa iskussa ja nuolaa haavat ja yritetään saada äijät terveeksi, kun viikon päästä alkaa sitten todelliset väännöt. Mutta tämä oli hyvä ensimmäku siihen. Jonkunnäköinen kenraaliharjoitus? Voidaan sanoa näin, joo. Maalivahtitilanne tällä hetkellä. Karppa ja Julle, molemmat ilmeisesti hyvässä iskussa. Miika Elomo, ajatellen playereita, mikä on Tuton maalivahtitilanne? Se on just noin kuin sä sanoit, että molemmat nuoret miehet on erittäin hyvässä iskussa ja mun mielestä joukko on hyvässä iskussa kanssa. Odotellaan. Yksi peli vielä runkosarjaa ja sitten mennään. Hermes tosiaan ensi viikon keskiviikkona, sen jälkeen alkaa tosikoitokset. Mikä on Tuton vahvuus, kun playerit alkaa? Kyllä se on toi sitkeys, että ei meillä helppo kausi ollut. Että on ollut paljon loukkaantumisia ja joukko on kasvanut sen mukana. Ja
jos mietitään nyt tätä kahta viimeistäkin peliä, niin haettiin sarjakärjeltä voitto ja Sapko siellä toisena vai kolmantena ja tänään jatkoajalle asti, että luottavaisin mieli ja uskon, että viesti meni perille, että mikäli he haluaa pelata fyysisesti, niin me vastataan siihen sitten. Näin, kiitoksia. Kiitos. Ja jatketaan haastatteluja. Seuraavana täällä tutohokkeen numero 77, nyt jo tällainen puolipukeissa oleva Matias Lehtonen. Ensin tämä matsi. No joo, tiukka puolustuskamppailu, että ei kumpikaan joukkue päässyt oikein hyökkäämään 5-5 sillä ei varmaan kuin toivoisi, mutta ehkä noi ylivoimat ratkat sitten tuon peliin niin kuin nähtiin lopussa. Palataan hiukan tuohon viime keskiviikkoon. Keupaan vastaan olit niin sanotusti liekeissä. Jos vertaat Keupaa keskiviikkona ja Sapkoa tänään, eli Mestiksen kaksi kärkitiimiä, niin minkälainen on noiden kahden tiimin ero nyt näiden matsien perusteella, jotka tässä on pelattu kolmen päivän sisällä? No näiden kahden peli ero oli kyllä aikamoinen. Tämä oli aika lailla tuommoinen kevään peli, niin kuin Miika sanoi jo tuossa äsken. Aika playerimainen kamppailu, mutta se ehkä toi keskiviikon Keupa ei ollut niin kova, mitä mä ehkä odotin. Et en tiedä sitten pelattiko me niin hyvin vai oliko Keupa huonout. Minkälaiset on sun odotukset alkavia playereita ajatellen? No tietenkin, odotukset on korkeilla. Meillä on yksi tavoite, mikä me ollaan ilmoitettu joskus aikaisemmin jo, ja siinä seistää vieläkin. Ne on ihan eri pelit, että tästä lähdetään, niin luottavaisin mieli. Kiitoksia. Kiitos.